Rantasaunan takkatupa. Vesi tulee ja menee lämmin. Saunaosasto. Suihkut ja kaikki. Tonttu kävelee siellä. Tukevat on kiviportaat. Joulutonttikin löytyi. Mennäänpäs tästä kuistilta sisälle. Täällä on sisäsauna. Sadevesisuihkut. Joulupuu on rakennettu. Makuuhuone. Lahjahuone. Aistin pannulla päähän. Siinä on osa Raijan joululahjoista. Minun lahjat on täällä kahvissa jo. On kaiken maailman. Sukkaa ja kirjaa ja konjakkia ja... Tästä mennään eteiseen ja tässä on pieni ja iso vessa.
huonetta, keittiö. Täällä on lisälahjoja kuulma. On perrasukkaa ja villapaitaa ja kaulahuivia löytyy. Televisiosta ei ole katsottu muuta kuin joulurauhan julistaminen. On takkaa. Keittiö. Induktioliedet, liesitaso. Jääkaapissakin on vielä syömistä. Sukkulaatakin löytyy joka lähtöön. Kiitos kun jaksatte seurata tätä Oulu-videota.